No niin, Ramu, tässä on paljon riittänyt puhetta teidän ketjun pelistä ja tietysti tosi hyvin mennyt, mutta aika paljon on haastatteluja ja muuta pöhinää teidän ketjun ympärillä ollut nyt. No joo, tänään on neljästäs tässä menossa, että aika paljon on, mutta ei se mitään, ihan kiva hommahan se toisaalta. Niin tuossa Rinkisen ja Niemisen kanssa juteltiin äsken ja siinä on vähän auennut se teidän ketjun työnjako ja muuta, ja tietysti sitten koko harjoituskauden olette pelannut yhdessä. Mutta kerro nyt itsekin vähän vielä, että miten ketjun niin kuin yhteistyö toimii. No joo, hyvin on toiminut ihan alusta asti, että ihan ekasta pelistä asti silloin elokuun alussa, kun aloitettiin noin niin kuin treenipelit, niin on kyllä toiminut hyvin koko ajan, että ei ole tarvinnut sitäkään vaihtaa niin kuin yhteenkään peliin. Että nyt sitten 9 treenipeliä pelattiin yhdessä ja nyt onko nyt 8 takana, niin siinä on aika paljon yhteisiä kokemuksia, niin se on kyllä auttanut meitä, että peli kulkee hyvin ja se on ihan hyvä, että on mennyt näin. Jonkin verran tuossa mediassa puhutaan superteemuista ja muista, tai teistä kahdesta, mutta Niemisen Nikon rooli on ketjussa myös tosi tärkeä, eikä missään nimessä sovi unohtaa. No joo, et Niko ehkä tärkein pelaaja meillä siinä, että jos miettii, että se kuitenkin polkee aina ekana alas ja tekee kyllä tosi kovasti hommia, että se niin kuin antaa meille sitä vapauksia sitä aika paljon hyökkäyspäässä ja kuitenkin pystyy sitten taas tekemään maaleja itsekin ja tekemään tilanteita, että kyllä se on niin kuin koko kolmikon yhteistyö, että en mä itsekään haluaisi kauheasti nostaa niin kuin meitä kahta ja sitten toisaalta myös sitten haluaisin nostaa kyllä tuossa, kun YV:llä, kun on kuitenkin tullut onnistumisiin, niin kyllä siinä on kuitenkin 2 pakkiakin siinä viivassa, että ne on aika tärkeässä osassa, että on saatu sekin toimia hyvin viisikkona, että kyllä tämä on niin kuin yhteistyö jääkiekkoa ja sitten taas toisaalta se, että koko joukkue on pelannut hyvin, niin sekin on auttanut meitä sitten taas niin kuin ketjuna ja viisikkona pelaamaan sitten taas toisaalta hyvin. Niin, ja se on kuitenkin varmaan se tärkein juttu, mitä tässä haetaan. Toki silloin iso osa ollut, että teidän ketju on paljon pelejä ratkaissut, mutta se voi olla, että se voi ensi viikolla olla joku toinen ketju. No nimenomaan just näin, että jokaiselle tulee niitä vähän heikompia hetkiä, että ei välttämättä kulje, että kuitenkin 60 peliä kaudessa, niin siellä tulee väkisin semmoisia kohtia. Mutta meillä on 4 vahvaa kenttää ollut koko ajan, niin se jeesaa kyllä niin kuin aika paljon sitten. Että aina mä uskon, että joka ilta löytyy, jostain kentästä löytyy se ratkaisija sitä. Niin, ja joukkueen henki taitaa olla, mitä tässä on seurannut, niin aika huippuluokkaa tällä hetkellä Bluesissa. No joo, että kyllä mä oon toka kautta tässä mukana ja viime kaudella oli ihan loistava henki joukkueessa ja sama meno jatkuu kyllä tänä vuonna, vaikka on joukkue vaihtunutkin aika paljon, niin silti kaikki, ketä on tullut uusia mukaan, niin ne on päässyt heti kyllä hyvin messiin tuohon juttuun, että kyllä mä oon niinku tosi tyytyväinen siitä hommasta. Niin, että tämmöinen hyvä menestys heti alkukaudesta niin henkilökohtaisesti kuin joukkueena yhdistettynä siihen hyvään henkeen, niin on hyvät elementit olemassa tähän koko kaudella. No joo, just näin, että kyllä se on niinku iso juttu ja sitten meidän pitää kyllä pitää kiinni, niinku just, että vaikka tulisi vaikeitakin aikoja, niin kyllä niinku kaikki kannustaa toisiaan ja ei aleta koskaan syyttelemään toisiaan tai mitään tämmöistä. Kyllä meillä on niinku, se on niinku iso voimavara, mitä me ajetaan pitää kyllä koko kausi kiinni siitä. No tänään julkistettiin SM-liiga kuukauden pelaaja ja valinta oikeutetusti osui sun kohdalle. Minkälaisia ajatuksia herättää? No joo, ihan hieno juttu, että kiva juttu kyllä, että on tullut tosiaan henkilökohtaisia onnistumisia itselle tuossa. Toivottavasti vaan pystyy jatkamaan sitä samaa juttua koko läpikauden, että se on kuitenkin se päätavoite, että pystyy pelaamaan sen 60 peliä plus playoffit siihen päälle niin hyvällä tasolla, niin se on se, mitä itse ainakin lähtee hakemaan. Niin, ja tuossa on kuullut sulta usein kysytty, että mistä johtuu nyt ja mitä oot tehnyt kesällä ja ootko paremmassa kunnossa, mutta kai mies on kunnossa, oot aina kunnossa, että kyse ei ole mistään siitä, vaan jostain ihan muusta. No joo, että ei kyllä niin kuin vuosia on tehnyt ihan hyvin hommia tässä, että en mä niin kuin silleen mitään ole oleellisesti muuttanut kesätreeniin tai mitään semmoista, että kyllä niin kuin eka kertaa niin kuin mun uralla niin on se kohta, että saa 20 minuuttia pelistä toiseen pelata ja ensimmäistä kertaa pelaan alivoimaa esimerkiksi, mitä en ole koskaan liigassa aikaisemmin pelannut, niin kyllä se niin kuin vaikuttaa omaan fiilikseen siihen, miten kentällä on koko ajan mukana pelissä, niin kyllä se helpottaa aika paljon, että kunnossa ei ole koskaan ollut ennenkään mitään vikaa, että niin paljon pyörää on sotkettu joka kesä, että se ainakin pitäisi kestää, että kyllä se on enemmänkin sitten tällä henkisellä puolella, että on saanut sitä vastuuta ja on tullut onnistumisiin, niin sitä kautta se yleensä sitten lähtee. Niin, just että kun itsellä on se tieto, että suhun luotetaan ja sitten
ei et pelkää sitä sankarin viittaa ottaa niskaan. No just näin, että se on se iso juttu, että se, että jos ei kukaan odotakaan mitään, niin en mä tiedä, pystyykö sitä itseltäkään sit odottaa mitään, että kyllä mä ainakin haluan olla se johtava pelaaja siinä joukkueessa. No loppu vielä, montas kilsaa tuli kesällä pyöräytyä? No varmaan kesän saada oli semmoinen 2500, ja nyt on varmaan semmoinen 3000 takana, kun tässä syksylläkin on päässyt pikkasen. Tänäänkin olisi illalla tiedossa semmoinen 50 kilsana. No niin, tehkää perässä, kiitti Rammo. Kiitos.